Terve, terve. Moro. Parvekejumppa on kyllä lähtenyt todella hyvin liikenteelle. Ja sitä on mukava vetää ja taas mennään. Mites Panu? No mitäs? Meillä on nyt aika hyvin uusia kohteita käynnistetty ja ensi viikolla on kaiken kaikkiaan 8 taloyhtiöä, joita pyöritetään. Ja varmaan määrä lisääntyy siitä entisesti. Katsotaan mitä tänään tapahtuu. Yes. Pidetty parikymmentä ihmistä liikkuu parvekkeillansa ja tästä hyvä jatkaa ensi viikkoa. Kyllä, ei muuta kuin haastetta vaan kaikille Suomen kunnille, että ei muuta kuin parvekejumppaa käyntiin.